oon Mikko Seurujärvi ja mä opiskelen Oulun ammattikorkeakoulun Terva-akatemiassa tiimijohtamista ja yrittäjyyttä. Me pyöritetään Tervassa meidän tiimiyritystä nimeltä Osuuskuntaprojekteja, että meillä on tällä hetkellä käynnissä erilaisia projekteja, joiden ohessa harjoitellaan bisnestä ja yrittäjyyttä ja tehdään toki voittoa. Tällä hetkellä me pyöritetään muun muassa Karkkia Oulua, jossa me toimitetaan irtokarkkeja Oulun alueella ihmisten kotiovelle. Ehdoton vetonaula tässä Karkkiassa on karkkien drone-toimitus kotipihalla. Mulla on toki myös aikaisempaa yrittäjäkokemusta ja omia bisneksiä, mitä pyöritään sitten koulun ohessa omien yritysten kautta. Kaikenlaista yrittäjyyteen liittyvää on kyllä tullut tehtyä. Suuren osan viikostani käytän halpataksi.comin mun taksiyrityksen pyörittämiseen. Loppuaika meneekin sitten koulun, muiden projektien ja harrastusten parissa. Taksiyhtiöni halpataksi.com on toiminut Oulun alueella jo 2 vuotta. Perustimme firman 2 vuotta sitten opiskelukaverin kanssa, kun liikennepalvelulaki uudistui. Tuosta uudistuksesta on uutisoitu moneen kertaan huonoa, mutta meidän toimintaan sillä on kuitenkin ollut positiivisia vaikutuksia. Me ollaan voitu tasaisesti kasvattaa meidän liiketoimintaa, kun aikaisemmin se oli hyvin vaikeaa. Nykyisin meillä on Oulussa 4 autoa ja työllistetään 10 kuljettajaa. Ollaan rekrytoitu meidän firmaan muun muassa opiskelijoita ja työttömiä, jotka on löytänyt hyvän työpaikan meidän riveistä. No, teknisenä ratkaisuna me ollaan käytetty kempeleläisen ohjelmistoyrityksen kehittämää sovelluspohjaista taksamittaria, jota on kehitetty koko viime vuosikymmen. Meillä on ollut tämän kehittäjän kanssa pitkä ja tiivis yhteistyö. Taksialalla on tällä hetkellä meneillään lainsäädännöllinen prosessi, joka on tarkoitus tulla voimaan vuoden 2021 alussa. Meille tärkeitä kysymyksiä tässä tulevassa korjaussarjassa on, että onko jatkossakin vanhan ja kalliin teknologian sijasta uudenlaiset sovelluspohjaiset taksamittarit sallittuja. Me ollaan annettu ministeriön tästä lausuntoja myöskin ihan paikan päällä tuolla Helsingissä. Eli osaan opintopisteistä mä oon saanut hyväksi luettua omaa yritystoimintani kautta. Kaikki sellainen työ, mikä on vienyt mun yritystoimintaa eteenpäin, mä oon ottanut sen osaksi mun opintoja. Esimerkiksi jos mä oon tehnyt työhaastatteluita tai kehitystyötä, kaikkea sellaista, mikä on vienyt mun yritystoimintaa eteenpäin, mä oon ottanut sen osaksi mun opintoja. Mutta toki osa opintopisteistä edelleen suoritetaan sen oman tiimiyrityksen kautta. Myös opinnäytetyön voi tehdä omasta yrityksestä. No, kaikista oppimastahan me tehdään kirjallinen raportti, jota sitten arvioidaan yhdessä valmentajan kanssa ja katsotaan, että mitä siitä otetaan osaksi opintoja. Meillä on Terva-akatemiassa ammattimaiset valmentajat, joiden kanssa sitä omaa osaamista arvioidaan. Tämän avulla mä saan paljon enemmän irti omasta tutkinnostani ja mulla on enemmän sisäistä motivaatiota yrittäjyyteen. Terva-akatemiasta mä en saa ainoastaan tutkintoa, vaan myöskin loistavat yrittäjävalmiudet niihin tulevaisuuden haasteisiin. Oulun ammattikorkeakoulu on antanut mulle loistavan tuen yrittäjän urapolulla.